Hei ihmiset, olette varmaan huomanneet, että Pokemon Go on saanut haastajan. No, miten se nyt ottaa haastajan ja haastajan? Jatko-osasta ei suorastaan voi puhua, eikä nyt Harry Potter, Wizards United, ja nyt voi aivan suorastaan kovin tehokkana haastajanakaan pitää, koska eihän se nyt koskaan tule olemaan niin iso asia kuin Pokemon Go. Eikä se myöskään alkanut yhtä vaikuttavasti. Lataukset olivat alle 10% alkupäivinä, alkuviikkoina Pokemon Go:sta. Mutta juju onkin siinä, että Harry Potter-peli on suunnattu selkeästi vanhemmille pelaajille. Pelinsä vakavasti ottavammille, pitkäjänteisemmin pelaaville tyypeille, jotka tykkää pelaavat tätä, haluavat pelata tätä nimenomaan siksi, että tämä on Harry Potter-peli. Ei siksi, että tämä on massiivinen muoti-ilmiö, netti-ilmiö, jota on pakko pelata. Peleissä on myös se pienen pieni eroavaisuus, että Harry Potter Wizards Unite on pelinä todella paljon hankalampi, epäselvempi, vaikeammin pelattava kuin Pokemon. Tästä ihan suoraan sanoen, puuttuu se alun koukutus, mikä Pokemonissa oli. Se on siis massiivisin ero, että Pokemon Go, sä olit minuutissa sinne sisällä, tajusit mitä pitää tehdä. Napataan kiinni erilaisia monstereita. Tämä alkaa hyvin hitaasti, hyvin epäselvästi. Tässä on hirvittävän paljon tarinallisuutta, juonenkuljetusta, maailman tapahtumien avaamista, monimutkaisuutta. Kyllähän Pokemonissakin, Pokemon Go:ssa on myös tosi paljon monimutkaisuutta, mutta se tulee esiin eri tavalla, ajan mittaa hiljalleen. Alku on tosi helppo ja koukuttava. Tämä ei ole mitenkään tai millään tavalla selkeä missään vaiheessa. Mekaniikka on aika selkeä. Kyllähän tässäkin mennään ja taistellaan. Tavellaan tällaisia fondableja vastaan, tehdään taika, Andrake tekee taika eleen, vapautetaan asioita, taistellaan erilaisia hirviöitä, olentoja, pahaa taikuutta vastaan. Ja sitä kautta kerätään kokemuspisteitä. Kokemuspisteitä, fragmentteja, objekteja, välineitä, joita tarvitaan hiljaa pelissä etenemiseksi. Tässä taistelin yhtä pientä olentoa vastaan juuri, ja täällä on sen verran hämärää, että aurinkolasit pois silmiltä. Ja olemme tämmöisellä puistoalueella nyt, missä on suhteellisen rauhallista. Tuolla on, kyllä tuolta löytyy, pitkältä kadulta löytyy Magical Traceja. Selkeä juttu, ehkä en mene kadulle niitä etsimään. Myös puistoalueelta löytyy Magical Traceja, koska hassuja asioita on tapahtunut ja raja maagisen ulottuvuuden ja tosi maailman välillä on vähäsen hyltynyt ja paukahdellut ja maagisen maailman asioita valuu tänne meidän ulottuvuuteemme, meidän tosi maailmaamme. No, sitähän tässä pelaaja ja muut pelaajat yrittävät taistella sitä vastaan ja auttaa tietenkin Harry Potteria ja muita jamppoja tämän torjumisessa. Niin, olemme puistoalueella. Löytyykö täältä Magical Creaturesia? Ei näy, mutta ehkä niitä sieltä tulee. Pelissä kuljetaan ympäriinsä. Tämä on GPS-geopeli niin kuin niin kuin Pokemonikin aikoinaan. Pitää kulkea hyvin vapaasti, monipuolisesti sinne tänne, käydä tökkimässä taikataloja, että niistä saa itselleen taikavoimaa. Täytyy käydä kasvattamassa kasveja kasvihuoneissa, että saa Magic Potioneihin voimaa. Tekemistä on tosi paljon ja se ei aukea mitenkään hirveän helposti. No, päivisiä assignmentteja on spesiaalitehtäviä, mitä pitää tehdä. Kerätään taikojen palasia, milloin mitäkin kehitetään hahmoa. Valitaan mihinkä joistakin
koulukunnista liitytään ja kerätään paljon asioita. Kerätään kaiken näköisiä maagisia asioita, mitkä vievät sitten tarinaa eteenpäin. Ja taas mennään vähän eteenpäin tässä ränkeissä. Et perehdytään tähän nyt hetken kuluttua hieman syvällisemmin ja rauhallisemmin ihan kunnon videoiden kerran. Ja sitten lisää Harry Potteria. Unitedin suurin vahvuus on se, että se on rohkeasti omalaisessa peli. Se ei kopioi Pokemonia, vaikka rakentaakin sen pohjalle. Taustalla on sama tekijäfirma ja sitä kautta samankaltainen paikantamisteknologia sekä karttadata. Vähemmän yllättäen sekä Pokemon Go että Harry Potter kuljeskelevat samoissa tosimaailman paikoissa. Usein samat virtuaalikohteet löytyvät molemmista peleistä. Pelimekaniikat ovat kuitenkin hyvin erilaiset, vaikka Wizardsinkin ydin on kuljeskelu tosimaailmassa ympäriinsä. Siinä samalla vieraillaan virtuaalimaailman näkymättömissä kohteissa, kerätään esineitä, raaka-aineita sekä tavallaan taistellaan. Taikamaailmasta on kadonnut Foundablesiksi kutsuttuja esineitä, joita vartioivat Confoundables-olennot. Foundablesit saa palautettua vain voittamalla Confoundablesit taikoja loitsimalla. Ja siinä sivussa sitten kerätään taikaliemiin tarvittavia raaka-aineita, kasvatetaan uusia kasvihuoneissa, kerätään taika-energiaa piipahtamalla syömällä majataloissa, suoritetaan erilaisia taika-haasteita ja kehitytään magian jalossa taidossa ja niin edelleen. Siinä sivussa peli myös mittaa pelaajan kävelymatkaa, jolla avataan erilaisia aukkoja ulottuvuuksien välille ja suoritetaan haastavia lisätehtäviä. Onhan siellä myös linnoituksia, joissa voi vierailla kerran yksikseen, mutta sen jälkeen tarvitaan jo kaverien apua. Etenkin tämä puoli peliä on selvästi rakennettu yhteisölliseksi niin, että ystävyksillä on motivaatiota suunnata ulos yhdessä seikkailemaan. Tekemistä on roppakaupalla eikä se ole aina mitenkään ilmiselvää. Peli selittää uusia asioita, mutta niitä on niin kovin paljon, joten Harry Potterin maailmaan sukeltaminen vaatii aikaa ja paneutumista. Wizards Unite on selvästi peli, joka aukeaa vain ajan kanssa. Voisi sanoa, että se on peli, jota ei pelaa ilokseen eikä välittömän nautinnon takia. Ei hei. Sitä pelataan ennen kaikkea siksi, että se on Harry Potter-peli. Se on rakennettu faneille, jotka tunnistavat viittauksia ja yksityiskohtia ja nauttivat niistä. Mutta siinä sivussa potterointi on myös peli niille, jotka kaipaavat mobiilipeliltään syvyyttä, monipuolisuutta ja haastetta. Se ei ole mikään nykypäivän ultrakasuaali yhden sormen naputtelupeli, vaan mobiiliulottuvuudessaan suorastaan yllättävän laaja ja haastava teos, jossa näyttäisi riittävän pelattavaa ja kokeiltavaa pitkäksi aikaa. Jos peli vain vakiintuu sopivalle pelaajatasolle, niin tarinakin edennee ja peli laajentunee vuosien mittaan. Näillä näkymin tuntuisi myös siltä, ettei rahastusta ole viety liian pitkälle. Rahalla pääsee vauhdikkaammin eteenpäin, mutta ainakin vielä meikäläinenkin on viihtynyt myös ilman. Ei ole tuntunut siltä, että peli tuputtaisi mikromaksuja, eikä myöskään siltä, että pelaamisen jatkamiseksi pitäisi takoa rahaa pöytään. Oiva kokonaisuus siis, kunhan vain malttaa sinnitellä monimutkaisen ja jopa tylsältä tuntuvan alun yli, mistä päästäänkin ehkä pelin parhaaseen puoleen. Lapset tästä tuskin innostuvat, joten pelaajayhteisö on selvästi Pokemonia varttuneempi. Omanlaisensa plussansa siis sekin.